Hei kaikille taas Turkista. Me tulimme tähän kauppaan, niin kuin mä äsken mainitsin. Kävimme parissa kaupassa täällä. Leipäkaupassa me käytiin, ostettiin siitä leipää ja Rihkama kaupasta ostettiin arjaa. Ja tossa löytyy sitten. Siellä on tyhjät hyllyt kuulemma, Helena sanoi, tässä olisi se leipäkauppaa. Ja En meinaa kuvata siitä tyhjiä hyllyjä. Iltapäivällä ei ole enää paljon leipää. Aukina on. Joo, Helenakin meinaa tulla, että täytyy laittaa sitä auton ovet lukkoon. Laitoin auton ovet lukkoon tässä. Tästä mitä mä näytin, se uusi moskia toisessa näkökulmassa. Eli me menen nyt tonne sitä tien toisella puolella. Siellä on siitä tehtää munkkeja, että siitä turkkilaisia munkkeja. Sellainen perinne on täälläkin löytyy, että suomalaista munkki vähän. Onko se munkkeja? Mä luulen, että ne on munkkeja, mutta kuitenkin katsotaan. Eli ne munkit jaetaan ihmisille, kelle tahansa, vaan että se on joku kuolleen ihmisen muistuksi. Jaetaan ne muille ihmisille, että siitä usko. Joo, täällä se tehtään ne munkit. Ja vähän pikku, pieni kokoisia munkkeja ne on. Noita. Bize de koy vereceğim birkaç tane. Ha. Sağ ol. O Türkçe bilmiyor. O tabi kuinka paljon haluat sieltä. İki tane yeter. Ei se sulla tule. Sinun pitäisi olla vähän itse palvelu. Otakaa vähän kaksi monta kun sä haluat. Eli vähän täytyy opettaa Helenalla täällä. Joo, täällä tehtää ne munkit. Näyttääkö herkulliselta? Eli muistetaan tälle kuolleen ihmisen. Tää muistoksi, kuolleen ihmisen muistoksi laita. Niitä jaetaan ihmisille, että täällä autokin on pysähtynyt, pappakin on syömässä täällä ja se on syönnytkin tarpeeksi. Çekerim, oraya da gelir çekerim. Çektin mi? Tuossa munkkeja jo. Helena on saanut munkit. Mennään nyt kotiin. Ei voi, täällä on tuossa. Mikä kauppa tää on nyt? Joo. Joo, tänne tulee savu. Niin, sanokaa, että näyttääkö herkulliselta. Ei, täällä on makea. Laitetaan, ei sokeri laitetaan, makean siitä. Siirappiin laitetaan sen jälkeen. Sitten siitä tulee makea. Toi on siirappi. No niin, nyt meillä on nyt pari munkkia. Nyt lähdetään kotiin nauttimaan munkkeja. Tämä oli minun asia, että mitä halusin näyttää teille. Joo. Kiitoksia. Nähdään ehkä vähän ajan päästä. Hei hei.